Ja esitellään panelistit siten, että he esittelevät itse itsensä kertomalla etunimensä ja missä he työskentelevät. Ja jos he haluavat kertoa jotain muuta sellaista tämän paneelin teeman kannalta merkittävää ja mielenkiintoista tähän heti alkuun, niin se on sallittua. Ole hyvä, siellä taas. Joo. Hei lapset. Mun nimeni on Mikko Rautalahti. Mä oon työskennellyt pelimediassa vuodesta 1999 ja nykyisin myöskin ikään kuin tällä apinapuolella aitaa, eli tekevällä puolella. Mä oon tehnyt freelance-pohjalta etupäässä juttuja Red Lynxia, nykyisin mä työskentelen Remedyllä Alan Wakein parissa. Te ootte kaikki mun parhaita kavereita. Mä oon Joel Kinnunen ja mä oon Frozenbytella töissä, lähinnä business kautta tuottajapuolella. Mutta mä oon ollut erittäin vahvasti meidän ensimmäisen Shadowgroundsin ja nyt sitten Shadowgrounds Survivorin tarinassa ja käsikirjoittamisessa ja kaikessa, mikä siihen liittyy mukana. Ja nyt sitten myös tällä hetkellä mä valvon niin kun käytännössä meidän kolmannen tuotteen tarinapuolta. Eli mä en itse sitä toivottavasti hirveästi kirjoita, mutta mä valvon, että se tulee tehtyksi ja mahdollisimman hyväksi. Jarno Elonen Housemarkista, hei. Olen ollut pelintekijänä ammatikseni vuodesta 1996 Housemarkilla itse asiassa alun perinkin välissä jossain muualla. Ja harrastuksekseni teen sitten elokuvakäsikirjoituksia ja ohjaan niitä myös. Siinä mielessä käsikirjoituspaneeli on kiinnostunut. Ja minä olen Ville Vuorola. Onko tämä? Ja minä olen Ville Vuorola ja tämä alkoi kovin viattomasti. Julkaisin roolipelin silloin, toisen tällöin. Teki sitten vähän keikkaa ja designia mobiilipeleille. Ja sitten ennen kuin huomasinkaan, niin olin päätynyt Rico Gamesille narrative designeriksi ja työskentelen nykyisin siis pelin Earth No More -parissa. Okei. Jes, nyt munkin ääni kuuluu. Tämä on uusi avaus. Kun mä näin tämän paneelikuvauksen, jota en siis itse ole laatinut, niin kiinnitti huomiota heti se, että siinä sanotaan erityisesti, että täällä ei puhuta nyt sitten tekniikasta eikä muusta tämmöisestä, ainoastaan sen verran, kun käsikirjoittamisen ja tarinoiden ja juonien kannalta on merkityksellistä. Tuntuuko teistä siltä, että käsikirjoittamista voi niin kuin oikeasti lähestyä tämmöisenä ihan omana kokonaisuutenaan puhumatta oikeastaan niistä pelienkineistä tai muusta teknisestä tässä mielessä ollenkaan? Tuntuuko teistä luontevalta puhua pelikäsikirjoittamisesta sinällään? Tuntuu, mutta se ei välttämättä ole totta. No kyllä se minusta ainakin osittain on totta ehkä, että sanotaan niin, että pelin periaatteessa pystyisi suunnittelemaan ja kirjoittamaan, vaikka ei ymmärtäisi tekniikasta yhtään mitään, mutta pitää kyllä ymmärtää pelistä sitten jotain. Että siinä mielessä niin kun pitää olla pelannut pelejä ja ainakin tietää, miten peli toimii, mitä siinä pitää ottaa huomioon. Ehkä nyt niin kun ei sillä tavalla tarvitse mistään piirtotekniikoista tai sellaista tietää, mutta peleistä yleensä. Niin mä voisin tuohon lisätä sen verran, että mun mielestä oleellisempaa on nimenomaan se, että on jonkinlainen käynyt siitä, että minkälaista kokemusta yritetään tuottaa, ei niinkään se, että millaisen teknologialaisen kokemusta yritetään tuottaa. Se pelikokemus on kuitenkin näin hyvin ympäripyöreästi sanottuna aika samanlainen niin kuin rakenteeltaan monella tavalla, ihan samalla tavalla kuin kirjan lukijan kokemus on tietyllä tavalla samanlainen. Lähinnä siinä on se, että täytyy ymmärtää, että toimii interaktiivisessa ympäristössä silloin, kun tekee sitä. Eli jos kirjoittaa täysin lineaarisesti, niin tulos ei ole hirveän hyvä, mutta se ei ole niin kuin tekniikkakysymys. Ja sitten tietenkin ainakin mitä pienempi tuotos, niin sitä enemmän siinä on sitten kaikki taloudelliset realiteetit ja kaikki niin kuin se ylipäänsä se, että mihin siinä tuo niin kuin pelissä fokusoidaan ja kuinka paljon se voi käyttää budjettia, niin ne vaikuttaa aika nopeasti myös sitten siihen tarinaan ja tarinan kuljetukseen, että se pitää kuitenkin pitää siinä niin kuin aina mielessä, kun kirjoittaa sitä tarinaa joka tapauksessa, että miten sen pystyy sitten esittämään parhaalla tavalla silleen, että pelaajakin niin kuin ensinnäkin ymmärtää, mitä siellä tarinalla on, niin kuin mitä se etenee ja mitä siinä haetaan, ja sitten vielä niin, että se oikeasti niin pystytään toteuttamaan järkevästi.
kannattaa myös muistaa, että pelikäsikirjoitus ei pidä saada kaupaksi pelkästään pelaajalle, se pitää saada kaupaksi myös sille tiimille, joka sitä peliä tekee. Eli sen pelikäsikirjoituksessa täytyy ottaa huomioon se, että ne henkilöt, jotka sitä ensimmäiseksi lukevat, jotka siihen parhaiten perehtyvät, ovat sitten ne, jotka tekevät sitä tekniikkaa. Eli tässä mielessä sen tekniikan perustuntemus on kyllä suureksi hyödyksi. Mikko siellä päässä puhuit siitä, että pelit on niin kuin jollain tavalla, tai viittasit siihen, että pelit olisi jollain tavalla niin kuin olemuksellisesti samanlaisia, niin kuin, ja tavallaan se tarinan kerron, voisiko sanoa tarinan kerron tai tarinan kuljetuksen tapa on usein hyvin samanlainen, mutta toisaalta sitten taas ajattelee, että kaikissa peleissähän on jonkinlaisia tarinallisia elementtejä, vaikka niistä on niin kuin hyvin vaikea niin kuin suoralta kädeltä nähdä, että jos ajatellaan vaikka jotain arkaanipeliä, että mitä siinä, tai Tetris on hyvä esimerkki tilanteeseen, niin missä siinä sitten niin mistä se tarina lähti siitä rakentumaan? Tetriksessä. Niin. No ei se lähde aika vahvasti pelaajan omasta päästä, jos on lähteäkseen, mutta se on oikeastaan se on niin pelisuunnittelun kannalta se on aika pitkälle semmoinen ulkoinen tekijä, että sitä voi, siis jos me pelaan Pac-Mania, niin kyllä me voin kuvitella, että rohkea Pac-Man menee, ja se on silleen ehkä hauskaa, mutta se ei sille pelisuunnittelun kannalta, se on aika sama asia, että ei se sinänsä vaikuta mun mielestä siihen silleen tippaakaan. Mä tarkoitan, että ehkä enemmän sitä että niin kuin mun mielestä tämmöinen niin kuin, ikään kuin se, että täytyy ymmärtää, että suunnittelu tehdessään se, että se pelaajan täytyy yleensä ottaen kokea, että sillä on jotain vaikutusvaltaa siinä maailmassa. Se on yleensä se on illuusio tosi pitkälle, koska on ihan selkeää, että mitään tällaista täyttä vapautta yleensä ei voi pelaajalle antaa, ellei tehdä jotain tällaista niin kuin ei-sähköistä meininkiä niin kuin roolipeleissä, mikä on taas ihan niin eri matopurkkinsa. Mutta en mä tiedä, muista ajatus, että kaikissa peleissä olisi joku tarina, niin se on semmoinen kiva fiktio, mikä on ehkä kiva niin sanoa, mutta minusta ei minäkään pidä paikkaa, koska on ihan selvä juttu, että jos me pelaan jotain, en mä tiedä, NHL 2009, mä en pelaa NHL 2009, mutta jos mä pelaisin sitä, niin mä voisin kuvitella, että selänne tulee, ja sitten mä oon siellä ihan silleen niin kosteena riemusta sen johdosta, mutta niin kuin, ei se nyt varsinaisesti tarkoita, että siinä pelissä pitää sellaista oikeaa sisältöä, se nyt on vaan jotain, mikä tapahtuu pelaajan päässä, ja sitä ei sinänsä kannata aliarvioida, koska viime kädessä kyse on aina tällaisessa tilanteessa hyvin pitkäsi, että manipuloidaan pelaajaa, että me halutaan saada pelaajassa tietynlaisia tunteita esiin sellaisella tietynlaisella, niin kuin, voisi sanoa niin kuin pikakirjoituksella siinä mielessä, että niin kuin jos meillä on pelissä sellainen hahmo, josta halutaan, että pelaaja välittää, niin yleensä ottaen me ei varmasti yritä luoda täydellistä mitään todellista ihmistä tai mitään sellaista henkilökuvaa, koska aikaa on rajoitusti ja pelaajien tämmöinen keskittymiskyky on rajalla ja näin poispäin, kukaan ei halua kesken pelin kuulla puoli tuntia länkytystä tai mitään muutosta. Että jää semmoista, niin kuin, me annetaan ainakin tämmöisiä ikään kuin signaaleja pelaajat heittää, että semmoinen tyyppi, josta tykkäät. Jos ne annetaan hyvin, niin sitten ne ymmärtää tykätä siitä, että se kuljettaa tarinaa omalta osaltaan eteenpäin, mutta niin kuin, semmoinen hirveän raskaskätinen, niin kuin, tiedätkö, että tässä on nyt tämmöinen monimutkainen kuvio, tulee sisään ja nauti, niin jotkut tykkää, mä esimerkiksi tykkään, mutta niin taloudellinen tosiaan se on se, että useimmat ei kyllä hirveästi tykkää. Tai mä en tiedä nyt sitä mitenkään sun kysymykseen, mutta musta on kiva puhua. Kyllä se on aika.